ranskalaispelaaja tanssii sitä kuuluisaa masurkkaa siinä maalin edessä ja sitten tulee loistava passi! Korpikoski loistava syöttö poikittain ja maali! Sen iskee Jarno Koskiranta! Armotonta rallia, Kontiola tulee uleen, tehkää tästä maali, se on hieno! Ai, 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 mikä maali! Ja lyö maaliin! Ai mikä suoritus! Petri Kontiola ottaa suunnilleen ilmasta kiekon haltuunsa! Ai ai ai, backhand, forehand, bum bum bum. Harmin paikka, että Seinäjoen Maila Jussien porukka on kasassa tälle kaudelle.